Unohdettiin lähettää. Oletko saanut sellaisia ultraäänikuvia? Minä en tiedä sen muiden sukunimeä. Ei se oikein. Mä en tiedä vielä sen lapsen nimeä, vaikka se on vielä päätetty. Onko? Ei oo. Minne ja Kimi varmaan päättää sen tossa. Kimmo siskon perkä. Ei se vielä onnistunut vieläkään, että osuu siihen ympärille. Pistiin sulle kuvat. Oikeesti se. No. Meidän äiti oli innossa ja laittoi sen mulle postista silleen, että tuleva kummilapsi ja potkii kovasti maassa. Kattelin vaan. Jumalauta, tosta hienoa, kun tulisi tällainen postissa itselleen äänikuvaa. Pistetään se kokille. Ja arvaatko, voi unohtaa yöltä. Oikeesti vittu. No me oltiin kato ihan varmoja, että se on semmoinen nopea hauska pila silleen, että no että ei siinä mitään, että sit sä niinku tajuut jotain tai silleen niinku puhut mutta kun se on lausun vaan ihan jäässä niinku. Ei oo mitään, ei oikein tiedä mitä vittua sitä pitäis tehdä. En oo miettinyt mitään muuta viimeiseen 2 Oikeesti ollut vaan ihan paskana vittu. Kiitos vaan. Ei mitään. Se on palstia asiasta vittu. Ei koskaan harrasta enää seksiä. Sen takia kun sä piihtäis teille. Ai nyt on varmaan ei. Oikeesti, ei koskaan enää.